Haluaisimme aloittaa tämän retriitin kutsumalla Pyhän Hengen tänne. Ja hän aloittaa rukouksella. Aloitetaan rukouksella. We can just relax, make sure we're comfortable. Voimme rentoutua ja pitää huolen siitä, että on mukava olla. Close our eyes. Sulkekaa silmät. Thank you, Spirit, for bringing us together. Kiitos Henki, että olet tuonut meidät yhteen. Thank you for your light. Kiitos sinun valostasi. Thank you that you are the one who is bringing us here, everyone. Kiitos, että sinä olet se yksi, joka tuo meidät tänne kaikki yhteen. You know the call of the heart. Sinä tunnet sydämemme kutsumuksen. So right now we open our hearts. Joten nyt avaamme sydämemme. We open our minds, we open our inner beings. Mielemme ja sisäisen olemuksemme. And we relax deeply to be in touch with you. Ja rentoilemme, olemme vain syvässä yhteydessä sinuun. Thank you, Spirit. Kiitos Henki. And thank you, everyone. Kiitos jokaisen. So we feel that we will use this retreat to allow the prayer of the heart to be answered. Ja aiomme käyttää tätä retriittiä siihen, että sydämemme rukoukseen vastataan. Absorb the theory as much as we can. Seminaariin me menisimme ja yritämme saada ilmapiiristä ja siitä läsnäolosta mahdollisimman paljon. But a week-long retreat like this Mutta viikon pituisella retriitillä niin kuin tämä will give us the opportunity to actually step out of our normal thinking patterns. Tämä viikon pituinen retriitti antaa meille mahdollisuuden astua meidän omien tapojen ja käyttäytymismallien ulkopuolelle. And symbolically, you all step out of your life and your daily chores. Symbolisesti astutte kaikki ulos elämästänne ja teidän päivittäisistänne, askareistanne. And there is no difference, like your world, your life and your thoughts. Eikä teidän ajatustenne ja tämän maailman välillä ole enää mitään eroa. So by stepping away from your life for a short period of time, Ja kun astutte lyhyeksi aikaa pois teidän elämästänne, you are welcoming the shift that is wanting to happen in your mind. ja toivotatte näin tervetulleeksi sen muutoksen mielenne, jonka haluatte tapahtua. So you are going to experience some shift in this week. Tulette kokemaan tämän viikon aikana jonkinlaisen muutoksen. You're not going to just be passively receiving words and teachings. Ette vain passiivisesti ota vastaan opetuksia ja sanoja. You're going to allow your mind to open up. Annatte mielellenne luvan avata. Allow the deeper issues to arise to the surface. Annatte syvempien asioiden ja ongelmien nousta pintaan. And like Jenny said, invite the Holy Spirit to come to your awareness. Ja niin kuin Jenny sanoi, että kutsumme Pyhän Hengen mieleenne. And we're here to facilitate that shift to happen. Ja me olemme täällä auttamassa tämän muutoksen tapahtumisessa. So it's very good to set this intention at the beginning of our retreat. On hyvä asettaa jokin intentio tai päämäärä tämän retriitin alussa. And be very attentive to what wants to come up in your emotion and in your mind. Ja olla hyvin tarkkaavainen sen suhteen, että mitä omissa tunteissa ja kokemuksissa ja mielessä nousee. Because there is no accident of who are here in the retreat. Koska siinä ei ole, että ketä täällä on, niin mitään erehdystä tai vahinkoa. Every people you meet, Jokainen ihminen, joka kohtaa, every session that happens, jokainen sessio, joka tapahtuu, every emotions that arises jokainen tunne, joka nousee, are all because of your prayer. ovat kaikki teidän rukoustenne seurausta. If you can pay attention, Jos olette tarkkaavaisia, then you can hear
the answer to your prayers through the Spirit and the joinings. Voitte kuulla hengen vastaavan teidän rukouksiin. Yeah, we were feeling that this retreat will be contemplative, Contemplative, what is that? prayerful, Yeah, okay. inward. Meistä tuntuu, että tästä tulee hyvin rukouksellinen ja tällainen tässä retriitissä. And that means that you give yourself the space Tarkoittaa sitä antaa itselleen tilaa, to allow things to come up for change, for healing and for transformation. antaa asioiden nousta pintaan ja tullakseen parantuakseen ja nähdyksi. And the sessions that we offer are invaluable opportunities. Ja nämä sessiot, joita me käymme yhdessä, ovat aivan mahtavia mahdollisuuksia. So I want to encourage you all to actually bring to the table what is going on for you and what you would like to bring up to Spirit for healing. Joten haluan teitä kannustaa tuomaan kaikki asiat, jotka teitä mietityttää ja painaa niin hengelle uudelleen katseltavaksi. Because the power surge that happens when we join openly is huge. Power surge. Yes. Tämä. The power of the joining. Tämän yhteenliittymisen voima on niin mahtava. The Spirit is always with you, and in the joining of exposing what's in the mind, you will feel the Spirit's healing so quickly. Henki on aina kanssamme, ja kun avaamme mielemme hänelle, niin voimme tuntea hänen läsnäolonsa, hengen läsnäolon ja sen parantumisen, mikä tapahtuu. So we encourage interactivity in the sessions. Niin kannustamme tällaista vuorovaikutteista tapaa toimia näissä sessioissa. And later on we probably will also be available for one-on-one joinings, but the sessions feel very rich to start with. Mutta myöhemmin olemme mahdollisesti myös henkilökohtaisiin keskusteluihin käytettävissä, mutta nämä yhteiset keskustelut ovat hyvä aloituskohta. And the way that we work in retreats like this is we don't have a plan. Ja se, miten toimimme näissä sessioissa, on, että meillä ei ole mitään suunnitelmaa. We really want to be the channel of the Spirit to facilitate the healing. Haluamme vaan olla hengen kanavia ja mahdollistaa sen paranemisen. So there is a lot of flexibility in everything. Joten kaikessa on hyvin paljon joustavuutta. And if a topic comes up, Ja jos tulee jokin aihe mieleen, then we probably just focus on that topic for our sessions or for the movie that we're going to show in the evening. niin tulemme keskittymään siihen aiheeseen joko näissä sessioissa tai illan elokuva. So everything that happens is very purposeful. That's around what wants to come up and to be healed. Joten kaikella, mitä täällä tapahtuu ja mikä nousee, niin kaikki on hyvin tarkoituksenmukaista. So your part is just to allow things to come up. Joten sinun osasi on vain antaa asioiden nousta pintaan. We don't have to hold things together when we're here. Meidän ei tarvitse yrittää. And we don't have to wait for anything to happen after this week. We can allow it to happen right here, right now. Eikä meidän tarvitse odottaa, että tämän viikon jälkeen tapahtuisi jotakin, koska voimme antaa sen tapahtua jo nyt. Yes. And we just want to be used, so please take advantage of all of us being here. Joten haluamme olla avuksi ja käyttäkää tätä mahdollisuutta hyväksi. We're at your service. Olemme palveluksessanne. And so today and tomorrow and Wednesday morning, Jason and Jenny and I will be facilitating the sessions. Joten tässä keskiviikkoaamuun asti minä, Jason ja Jenny pidämme nämä sessiot. David will arrive Wednesday early afternoon. David tulee aikaisin keskiviikkoiltapäivänä. And we have one more teacher, Helena, who just decided to come over on Wednesday. Ja myös yksi opettaja nimeltään Helena päätti tulla myös tänne keskiviikkona. Yeah. So she will be here from Wednesday to Saturday. Hän on täällä keskiviikosta lauantaina. So we have a lot of us. Täällä on meitä monta. You must have a powerful mind.
Teillä täytyy olla hyvin voimakas mieli. Yeah. Should we introduce ourselves? Yeah, I can. Yeah, so we normally, what we set up the retreat is we really want to get to know you and each other. Yleensä me retriiteillä me haluamme todella oppia tuntemaan teidät ja itsemme. But we don't really want to know too much necessarily about, even though that is helpful, the stories of your life. Mutta emme välttämättä niin paljon halua oppia teidän elämänne tarinasta, vaikka se voi ollakin hyvin avuksi. But all this introduction can be used as a prayer. Mutta tätä esittäytymistä voidaan käyttää rukouksena. Because you all heard the call to come over here. Sorry. You heard the calling to come over Te here. kuulitte kutsun tulla tänne. So you want to set a prayer to the Spirit of how you want to use this week. Joten haluatte varmaan asettaa hengelle jonkinlaisen rukouksen, että miten haluatte tämän viikon käyttää. Whether there is any specific issues you want to look at during this week. Onko jotain tiettyä aihealuetta tai aihetta, jota haluatte katsoa tällä viikolla? Or whether there's more general things that you want to call for healing. Vai onko jotain yleisimpiä asioita, mitä haluatte parantaa? Yeah. And this will, help us as well to know you a little bit better and how to help. Ja tämä auttaa meitä myös tuntemaan teidät paremmin, että minkälaista apua kaipaa. Mm-hmm. So I thought before we go around the room to have everyone introduce yourself. Ennen kuin teemme esittelykierroksen, Maybe we can start by introducing ourselves. ehkä me voisimme esitellä itse. You want to start, Jenny? Haluatko aloittaa, Jenny? Okay, I'm Jenny. Hei, olen Jenny. It's good to be here. On hyvä olla täällä. It's my second retreat in Finland. Se on minun toinen retriittini Suomessa. Me and my husband Greg were leading the Polar Nights retreat in January. Minä ja mieheni Greg järjestimme tämän hiljaisuuden retriitin pohjoisessa. Beautiful experience, and Asta-Rita was there and Mirka was there. Se oli hyvin kaunis kokemus, ja Asta-Riitta ja Mirka oli siellä. Yeah. And I want to introduce myself a little bit. Haluan esitellä itseni hieman. I've been with David and his community. In the beginning there wasn't a community. I was with David and a couple of other people. Olen viettänyt Davidin kanssa paljon aikaa ja elänyt hänen kanssa kommunissa, mutta ennen sitäkin olen tuntenut hänet. First time I met David was 2006, and that's when I met Leah and Harry too. Ensimmäistä kertaa tapasin Davidin 2006 ja silloin tapasin myös Harrin ja Leah. In Sweden. Ruotsissa. And that started me off on my journey Se aloitti minun matkan. in a huge way. It's just a huge shift. Todella suurella tavalla ja silloin tapahtui suuri muutos. A complete turnaround. Ja täydellinen käännös. I felt so called to follow God after I met David. Tunsin hyvin voimakkaan kutsumuksen seurata Jumalaa, That nothing could really hold me back. että mikään ei voinut pidätellä minua. Although there were some things that I thought could hold me back. Vaikka luulin, että niitä on olemassa. So I experienced a deep and huge conflict, which was, you could say, core ego conflict. Not that I was consciously listening to the ego. Koin silloin hyvin suuren konfliktin, joka liittyi tällaiseen egon uskomuksiin. But the ego's fear of God took the form of my personal relationships. Tämä egon pelko Jumalaa kohtaan otti minun henkilökohtaisten ihmissuhteiden muodon. And strong personal responsibility Ja hyvin voimakkaan henkilökohtaisen vastuun for a son, for a child. lapsesta. So I thought I couldn't follow God's calling. Minusta tuntui, että uskoin, että en pysty seuraamaan Jumalan kutsumusta. And it was very difficult time. Ja se oli hyvin vaikea aikaa. And I became blank. I became completely blank. Ja minusta tuli hyvin tyhjä. As if suddenly I couldn't go forward. Niin kuin en enää osaisi mennä eteenpäin. But that's when I had a miracle happen.
Mutta silloin minulle tapahtui ihme. And I share this for teaching purpose because I'm called often to share this. Jaan tämän opetustarkoituksissa, koska minä usein jaan tämän asian. Because it shows something about how powerful the ego is in our world and how perception works. Koska se osoittaa, että miten voimakas ego on meidän maailmassa ja miten havainnointi toimii. So when I was sitting there with this feeling of not being able to move forward, Kun minä istuin alas tämän minun tunteeni kanssa, että en pysty etenemään. everything felt empty and blank. Kaikki tuntui tyhjältä ja Suddenly there was a presence. There was something I never had before. It was huge presence. yhtäkkiä tunsin hyvin voimakkaan läsnäolon, jota en aikaisemmin ollut kokenut. I was sitting on my bed in my bedroom, Istuin kotona sängyssäni. and suddenly there was two light beings there, Yhtäkkiä edessäni oli 2 valo-olentoa. and they were my parents, my mom and my dad. He olivat minun vanhempani. But that's irrelevant. It was 2 angel beings. Se on hyvin, mutta se on epäoleellista. Siinä oli oikeastaan 2 enkeliä edessäni. And for me, they were the form of my parents Ja minulle he olivat vanhempieni muodossa. in a pure awareness. They had no personality as in my everyday life. He olivat vain täydellistä läsnäoloa ja tietoisuutta, eikä heillä ollut persoonaa. And through a telepathic communion, Ja telepaattisen keskustelun kautta I asked them all my existential questions. kysyin heiltä kaikki minun olemassaoloni liittyvät kysymykset. And they answered simultaneously. Ja he vastasivat saman tien. The communication was so fast. It was not like we do here, one say and one answer. Kommunikaatio oli melkein samanaikaista. It was an experience beyond time. Se oli jotain ajan tuolla puolen olevaa. And after they had answered all my questions, Ja kun he olivat vastanneet kaikkiin kysymyksiin, they said, we will tell you why we are here. he sanoivat, että kerromme miksi todella olemme täällä. We're here to tell you that we are grateful that you will go on this journey. He tulivat kertomaan, että he ovat kiitollisia tästä matkasta ja suunnasta, mihin Jenny kulki. So then they seemed to be gone, Sitten näytti, että he olisivat kadonneet. and I was completely aware of why they were gone, Ja ymmärsin sen täysin, because in reality they were not gone, koska todellisuudessa he eivät ole kadonneet. because it was an experience of reality beyond time. Sorry? It was an experience of reality beyond time. Se oli ajan tuolla puolella oleva kokemus. But Jenny, the person, Jenny, persona, had too much persona, hänellä oli liikaa persoonallisuutta. too many beliefs to be able to be in that awareness. Hänellä on liian monia uskomuksia, jotka estivät häntä olemassa tässä läsnäolossa ja tietoisuudessa. Yeah, that's why it seemed to be gone afterward. Siksi näytti, että tämä asia oli kadonnut jälkeenpäin. But it made me very calm and confident because I knew why it was gone. Mutta se teki minut hyvin tyyneksi, koska tiesin, että miksi se oli kadonnut. Yeah. And so I don't want to make this sharing too long, but I just want to share that I feel very called to share about the perception. Jenny kokee hyvin suurta kutsumusta jakaa tällaisesta havainnoinnista. Because this was an experience beyond perception. Koska tämä oli havainnoinnin tuolla puolen oleva kokemus. And then being back in the world, there was only perception all the time. Mutta kun olin maailmassa, kaikki oli vain havaintoa. And my parents I have in perception, they are not like that in any way. Can you say again? My parents in this world, Yeah, minun vanhempani tässä maailmassa, even though the essence were them, vaikka läsnä olivat niin kuin he, there is no likeness ei to ole, the light beings. ei ole mitään samankuoltaisuutta näihin valo-olentoihin. So I know that all the layers of perception that I have in my mind, Niinpä ymmärsin, että kaikki havainnoinnin kerrokset mielessäni they are in the way to see them truly. ovat sen heidän todellisen näkemisen tiellä. So after that experience, there was no doubt for me Mutta tämän kokemuksen jälkeen ei ollut enää mitään epäilystä. that there is one thing to do, Että on vain yksi asia, mikä minun tehtävä. to work on my perception and my forgiveness lessons. Se on se, että työskentelen minun havaintojeni ja anteeksiannon oppiläksyjen parissa. And that is nobody else's lesson. Eikä se ole kenenkään muun tehtävä.
So from that on, I just went and I ended up with David, and I've gone through huge transformation living close with David. Sen jälkeen kävin suuren transformaation läpi ja aloin elämään Davidin kanssa ja se oli myös suuri transformaatio. So now I'm called to meet you and others to share this, the love and the joy of the true connection beyond the form. Ja nyt koen hyvin suurta kutsumusta jakaa tämän yhteyden kaikkien ihmisten kanssa, joka on ajan tuolla puolella. So I'm very grateful and I'm available to answer questions Olen hyvin kiitollinen ja käytettävissä through this retreat. mihin tahansa kysymyksiin tämän retriitin aikana. Well, I think I keep feeling. I just want to say also, Jesus has been so present for me for the last 5 years. Haluan myös jakaa sen, että Jeesus on ollut hyvin voimakkaasti läsnä viimeiset 5 vuotta minulle. Like a guide, like in Niin kuin opas. with me so closely, Hyvin lähellä. wanting to speak through and wanting, or just being as the pure light. Hän haluaa puhua kauttani ja hän vaan haluaa olla kanssani tämä puhdas valo. Hyvin kaunista. Yeah, this is my 3rd time to Finland. I think I probably have met most of you. Mä oon 3. kertani Suomessa. Olen todennäköisesti tavannut teistä. Hyvin monet teistä. So, Eli? yeah, I've been thinking about this sentence that Gandhi has said. Olen miettinyt tätä lausetta, jonka Gandhi on sanonut. He said, when people ask, what's your message? Kun ihmiset kysyvät, hän sanoi, että kun ihmiset kysyvät, että mikä on sinun viestisi. He actually said, my life is my message. Hän sanoi, että minun elämäni on minun viestini. So I feel like that actually summarises, all of us really. Ja minusta se kuvaa hyvin meitä kaikkia. Because what we live and what we think and what we demonstrate is our message. Koska se tapa, millä elämme ja millä tavalla puhumme ja millä tavalla toteutamme ja näytämme tätä asiaa, on se meidän viestimme. Yeah, and Jason and I had a couple of years ago thought of a movie. Jasonilla ja minulla on ollut muutama vuosi sitten syntynyt tämmöinen ajatus elokuvasta. And we want to interview this entrepreneur. Haluamme haastella tätä yhtä yrittäjää. Even though he is a businessman, Vaikka hän on bisnesmies, he is demonstrating a very high quality of forgiveness in his way of doing business. hän opettaa silti hyvin paljon tällaista anteeksiantoa hänen bisneksen teon kautta, kaupankäynnin kautta. So it's actually very clear to us Eli on hyvin selkeä meille, that anyone who walks this planet Earth is having a healing message to deliver. että jokainen, joka kulkee tällä planeetalla, niin hänellä on parantava viesti jokaiselle annettava. And I felt for myself, I was into the world and business and success in this world. Tässä maailmassa olen kokenut tällaista menestystä ja bisnestä, And I was very unhappy and very sick. mutta olin hyvin tyytymätön ja kipeä. And after I met the course and David, Sen jälkeen kun tutustuin kurssiin ja Davidiin, and decided to give over my life to healing and forgiveness, päätin antaa elämäni sen jälkeen paranemiseen ja anteeksiantoon. the Spirit has unfolded how my life should look like. Henki on näyttänyt, että miltä minun elämäni pitäisi näyttää. And once I found this healing message or this purpose of my life, Kun löysin tämän parantavan viestin ja minun elämäni tarkoituksen, I became happier and happier. minusta tuli onnellisempi ja onnellisempi. And my physical sicknesses and symptoms also healed. Ja minun fyysiset oireeni ja oireet hävisivät. So
I can say right now, it looks like I'm doing retreats and teaching sessions. Tällä hetkellä näyttää, että pitäisin retriittejä ja tällaisia opetushetkiä. But it has never changed. My purpose in life has always and is still gonna be forgiveness. Mutta se ei ole muuttanut sitä, että anteeksianto tulee aina olemaan minun elämäni suunta ja tarkoitus. And the forgiveness is so broad, it's forgiving everything I believe. Ja se anteeksianto on niin laaja, että se antaa ihan kaiken, mitä uskon anteeksi. And the way to go about it is to be so obedient to the Holy Spirit's guidance. Ja tapa, mikä siinä toimii, on se, että on hyvin kuuliainen Pyhän Hengen ohjaukselle. And that is how we can be truly helpful, is we help Him to heal through us. Tällä tavalla autamme häntä parantamaan meidän kauttamme. So I feel grateful for this opportunity to meet you and be of true help to you. Niinpä olen hyvin kiitollinen tästä että saan tavata teidät ja olla teidän kanssa tekemisissä. Thank you. Kiitos. Kiitos. Thank you. Hello, my name's Jason, Hei, nimeni on Jason. and I'm really into movies right now. Ja tykkään tällä hetkellä tosi paljon elokuvista. Our dream is being fulfilled right now. Meidän unelmamme toteutuvat juuri nyt. About a month or two ago, Noin kuukausi 2 sitten. after having lived with Jenny, Francis, and David for 7 to 10 years, Kun olin asunut noin 7-10 vuotta Francis ja Davidin ja I put out this prayer to work on major Hollywood movie. rukoilin, että saisin työskennellä suuren Hollywood-elokuvan parissa. So my friend and I went to the Sedona Film Festival. Niinpä ystävämme kanssa menimme Sodoman, Sodoma. Sorry. Sedonan filmit tällaiseen festivaalille. And it was maybe 30 conscious films. Siellä oli sellainen 30 tietoista elokuvaa. Meaning the purpose was to flesh up emotions, Joiden tarkoitus oli huudella ylös tuntemuksia ja tunteita. or deliver a healing message. Tai välittää parantava viesti. And I was so lit up. Minä olin hyvin syttynyt tai innostunut. People would ask my friend and I, because we went to these VIP parties, Ihmiset kysyivät ystävältäni minulta sen takia, koska menimme näihin VIP-juhliin. why are you guys here? Miksi te olitte täällä? And we looked at each other. Ja me katsoimme toisemme. We like movies. Tykkäämme elokuvista. But we could feel we had to start saying that we wanted to make a documentary or a movie. Mutta meistä alkoi tuntumaan, että oli tärkeää, että sanoimme, että haluamme tehdä elokuvan tai So we prayed to the Spirit, Niinpä rukoilimme hengeltä. and we heard that I was the director, Niinpä kuulin, että minä olen ohjaaja and my friend was the producer. ja ystäväni on tuottaja. So we started saying that very tentatively. Niinpä olemme hyvin tarkoituksenmukaisesti sanoa näin. I'm the director. Minä olen ohjaaja. Ja hän on By the end of the weekend, Mutta viikonlopun päätteeksi, when people asked us what we're doing, kun ihmiset kysyivät, mitä teemme, it was like, I'm the director, he's the producer. ja se oli ihan selvää, että minä olen ohjaaja ja hän on tuottaja. We had totally stepped into the role that the Spirit wanted us to play. Ja astuimme täysin tähän rooliin, minkä henki halusi meidän näyttelevän. And we got movie offers. People wanted us to make their movies. Ja saimme hyvin monta tarjousta elokuvista, että tekisimme jonkun elokuvan. And so that's currently where I'm at, is accepting, not that I'm a director, Se on se, missä olen tällä hetkellä ja hyväksyn sen, että en ole ohjaaja, but, vaan here's a little story. tässä on pikku tarina. I got a free Akashic record reading. Sorry? I got a free Akashic record reading. Hän sai tällaisen ilmaisen akaasisten aikakirjojen luennon. And the lady said, what are you here for? Ja nainen sanoi, että miksi olet täällä? I said, isn't that your job to tell me? Eikö se ole, ja minä sanoin, että eikö se ole sinun tehtäväsi kertoa se minulle? She said, help me out a little bit. Ja hän sanoi, että auta minua vähän. I said, I would like to know my next step. Ja minä sanoin, että haluaisin tietää seuraavan askelman. Because I love all these movies and I want to be a part of it. Koska rakastan paljon elokuvia ja haluan olla osa sitä maailmaa. So she goes into her thing. Niinpä hän tekee You hommaa. know, with a pendulum, like, Heilurin kanssa katselee.
no, you're not going to be making movies. Ei, et tule tekemään elokuvia. And I'm like, And he's like, wow, ei. But she tells me that in a past life, Mutta hän kertoi, että edellisessä elämässä, I was actually, I felt abused by living in a community. että hän tunsi itsensä hyväksi käytetyksi, kun oli elänyt tällaisessa yhteisössä. I was really angry at the leader. Hän oli hyvin vihainen sillä johtajalla. And I thought that he had betrayed me. Ja hänestä tuntui aivan kuin hän olisi pettänyt hänet. And as soon as she said that, I just burst into tears. Ja heti kun hän sanoi tämä joka teki tätä luentoa, niin hän alkoi itkemään. Because living in community with David and messengers, koska Davidin kanssa kommunissa eläminen yhteisessä elämässä. that thought has gone through my mind a lot. Tämä ajatus on ollut mielessäni useasti. Like somehow I'm abused, but I can't tell how. Jollain tavalla minua käytetään hyväksi, mutta en osaa kertoa miten. And so she did her readings again. Niinpä hän teki tämän luennon. And said, it's not happening now. Mutta sitä ei hän sanoi, että nyt sitä ei tapahdu. But you're carrying it forward as if it's happening now. Mutta sinä kannat sitä mukana, se aivan kuin se tapahtuisi nyt. And she said, and you need to write movies in order to heal this. Hän sanoi, että parantuaksesi sinun on kirjoitettava elokuvia. And the funny thing was, I had just left a writer's workshop to come do this healing. Ja hauska juttu oli se, että olin juuri lähtenyt tällaisesta elokuvan kirjoitussessiosta mennäkseen tapaamaan. And I thought at first it was absurd. Ensin se tuntui hyvin absurdilta. But then I went to Vegas. Mutta sitten menin Vegasiin. For a conference, and a lady I never knew konferenssiin ja nainen, jota en koskaan ollut tavannut, walked up to me and said, "Is your name Jason?" tuli luokseni ja sanoi, kysyi minulta, oletko Jason? I said yes. Kyllä, hän sanoi kyllä. And she said, "I am supposed to tell you that you're supposed to write movie screenplays." Ja hän sanoi, että minun on tarkoitus sanoa sinulle, että sinun kuuluu kirjoittaa tällaisia käsikirjoituksia elokuviin. Just blown away again. Ja oli hyvin niin kuin ällikällä lyöty. And then I just went to Vancouver. Ja niinpä menin Vancouveriin. And I met Eckhart Tolle's publisher. Ja tapasin Eckhart Tollen julkaisijan. And she told me, we're going to do a movie based on a new earth. Ja hän kertoi, että aiomme tehdä tällaisen elokuvan perustuen kirjaan uusi maa. I challenge you to write a script in 2 weeks. Että haastan sinut kirjoittamaan käsikirjoituksen 2 viikossa. So we've been working on that the past few days. Niinpä olemme työskennelleet sen parissa pari päivää. And we're so excited, we're just like high-fiving each other. Ja olemme hyvin innoissaan ja annamme yläfemmoja. Because we're just giving it over to the Spirit to be written through. Koska annamme sen hengelle, että hän kirjoittaa sen meidän kauttamme. According to His direction. Hänen ohjauksensa mukaan. So yeah, that's where I'm at in my healing and my journey. Olen tässä kohtaa minun matkallani ja paranemisessa. Just being told every step what's next. Että minulle kerrotaan selvästi jokainen askel, että mikä on seuraava. So I'm happy to be here with you and joining what's next. Olen onnellinen ollessani täällä kanssanne. Yeah, I just want to share like Jason has been using movie for teaching for the last many years. Haluan jakaa sen, että Jason on käyttänyt näitä elokuvia opetuksessa useita vuosia. So, you know, he will be holding movie sessions and share the insights, very deep insights. Hän pitää täällä tällaisia elokuvaistuntoja, joissa hän jakaa omia oivalluksiaan elokuvan aikana. And after years of using the pre-made Hollywood movies, he wants to make his own now. Ja nyt kun vuosia hän on käyttänyt valmiiksi tehtyjä elokuvia, niin hän haluaa alkaa tehdä omia elokuvia. We just never know what the form gonna look like in his life. Eikö koskaan tule tietää tässä elämässä, että miltä muoto tulee näyttämään. Because when our mind is so open and so want to be used by the Spirit, kun mielemme on hyvin avoin ja sallimme hengen käyttää sitä. this body is literally a tool that can do anything. Tämä keho on vain silloin työkalu, jonka kautta voidaan tehdä ihan mitä vain, jos pystyy